mä nähnyt tätä kuvioa. Mutta on täältä koko ajan. Tässä on tää eilis. Aivan. Tässä taas on suokäteliä. Niin. Totta, eilis. Näin se meni? Joo. Sä otit sen sitten? No ei, tässä on mitään, kun se on joka puolella aamukko. Tässä vaiheessa, kun toi, mä katsoin, että toi daami niin olisi paikka, kun tässä vaiheessa olisi pitänyt tarkemmin katsoa, että toinen teksti roikkuu. Tässä on nyt se, mitä mä katsoin, kun mä pääsen D4 pelaamaan, että on daami niin on paikka joutta. Kyllä. Mä en nähnyt tätä, että mä voin yhdellä ehdottomaan. Niin, eihän se, siis saattaa se sopii lampa takaisin jossain. Materiaalia tulta siitä ei. Täällä on pakko jo. Nyt jos heität P4, niin saat sopii lampa takaisin. Ei, saako sen? Rantala. Eikö sä mennä Damis, Damis ei seittää? Mä en ratso P4. Katso P5 tai P5. Jos on sotilaan haluaa, niin sen kai voi ottaa tuus. Aivan, daami ja kasvu. Ei, mutta tällähän voi kuusi. Tämä vasta, kun tunnen lyhyen takaisin. Niin, mutta sitten loppuu tuo ja tuo. Ei näitä tota nyt näin voi helvetti pelata. Se jää kiinni, se peika sinä, että jos se on nyt tän. Siis miten näin nyt tähän vaan. Ei kai tätä nyt näin voi pelata. Mä olen nyt daamilla takaisin. Niin sä voit silläkin lyödä. Sitten on toisuussa ja toisuussa. Hyvä, että tämä on näitä laskuvia, että tämä on laulalla. Kyllä mä tämän näin, että näin voi palata, että se on pakko lyödä, että tämä on mun ihan katastrofi. Okei, se ei olekaan niin. Niin, mä näen mitään muuta jälkeen, että tuo on tommonen pitkä. Varmaan ihan yhtä hyvä kuin muukin väestö, että tämä on järkeviä. No, niin nyt ei voi sotilaa. Se olisi ollut vielä parempi sulle, että olisi päässyt sotilaan lyömään, niin sitten se oli vielä parempi. Se oli vapari keskellä lautta. Nyt jää vain sotilas nimeä ja asema. Asema, että kyllä. Sotilas ja kompensaatio. Niin, sotilas ja kompensaatio. Tämä on vähän sitten, että sitten on niin F5-lukuhan kutsu, että pahevonen sinne niin. Pahevonen. Jotenkin rupesi varsinkin niin kuin kaduttaa jossain vaiheessa, että olisiko jotenkin pitää niin lähettiä yrittää enemmän kuskata sinne. En mä tiedä, kyllä mä oon siitä pelannut. Tää, mä joskus kerran pelasin valkealla sille, että mä sain tähän mennä niin kuin ratsun. Mä uhrasin yhden uudessa, kun mä olin molemmat ratsut tullut tähän, niin se joutui lyömään tällä. Tähän on tuttu kiihaa sen täysin. No, kyllähän tää aika vittumainen paikka. No, no se on joo. Sen vaikka paljon muuta nähnytkään. Ja oli sillä, no tuo tietenkin oli niin kuin pääasia, mitä sillä tavoiteltiin, mutta on muutenkin hyvin. Kyllä ei tässä ole, tämä on varmaan jo niin suuri musta. No joo, mutta hyvinhän sillä oli siinä, niin kuin semmoisia sotkukehitelmiä. Niin joo. Mutta rimpuu tuo. Mä luulen, että se ei viisi, niin mä olisin varmaan saanut saatana hyvän pelin sitten. No joo. Perustuu, tämä koko muunnelma, mitä olen katsonut, niin se perustuu siihen, että Valke antaa sen yhden sotilaan. Toi lähti G7 oli siinäkin oli yksi. Pelasi kyllä hienosti sen. Sitten loppujen lopuksi se uhras daaminsa keskelle lautaa. No, niin kuin Martti tyttö. Olisiko se väistämätön Martti. Joo. Hyvin kävi.
tehdään researchia. No sen mä oon kattonut, en mä sitä sinne ole tutkinut niin syvällisesti. Mutta niin joillakin sakin lohkoilla, niin tämä suomalainen taso on aika kovaa. Kyllä täällä on noussut. Jos sitä tuli kokiloihin sinne 90-luvun lopulla, niin pisteitä saattaa saada ihan niin legimillä vaan. Mistä niin kuin tänä vuonna tuntuu, että jokainen osaa laskea. Toinen semmoisen, tiedät Juho Pihon. Niin sehän se aloitti jo paljon aikaisemmin pelaamaan. Silloin jo 90-luvun alussa, niin 1900. Ja nyt jos se vertaa kunnista omaa pelitaitoa, mikä se on tällä hetkellä, niin ei silloin mitään jakoa siinä 90-luvun aivan pelitaitoa. Aivan, mä olen samaa mieltä. Luku on ihan sama. Joo. Samahan se Jalovainaa sanoi, että kun mä kysyin kerran sen, no, että silloin aikoinaan oli paljon helpompaa. Hänellä oli, mä en muista paljon siinä huippuselta oli. Se on ihan totta. Kyllä tämä taso on kovin. Taso on noussut, kato. Kaikatte paljonkin. Niin paljon kuin kaiken maailman sakki on jo niille kaikille. Jokaisella on kone, jolta kysyä apua, jos ei keksi. Mä en ole itse vittynyt koskaan, että DVD-levyjä alkaa katsoa. Mä oon nähnyt, että niitä joku en ostaa jo tuijottu. Joo, en mä itse osta. Ohjelmia. Se DVD, sun niinku, sen sijaan, että lukisit sakki kirjan, niin sulla on niinku tavallaan DVD-llä niinku kameralla kuvattu, että sen alkuun näyttää, että miten hän niinku... Kyllä mä joskus niitä katon, mutta mulla on se ongelma, että kun mä katon netistä, niin sitten tulee sitten, niinku, kun se on ollut niitä kaikkea näköisiä, niin mulle, niin kun se klikkaa se kirja, niin se ei jää niinku mieleen ollenkaan. Mutta sitten kun mulla on kirja ja sitten mä katon, että sä joudut niinku fyysisesti itse tekemään ne siirrot. Niin paljon paremmin mieltä. Tää nyt täytyy vähän hiota tätäkin kirjaa. Se ei viisu, se on ihan hitaus. Se on kyllä sen mä oon oppinut, että aikaisessa vaiheessa missä mä oon saa joutunut niin huokamassa. Jos on paljon helpompaa saada huonompi asemaa hyvällä sen. Siinä ei ole hyvää siirtoa tarvitse tehdä, niin siinä on jo pieniä peikkoja. Mitäs päin? No kokkila vuokkisen, se oli aika pulassa heikosta semmoinen, mitä eli parikin tai siirtoa. Mutta että siinä pelataan sen niinku katsojan kanssa, että se niinku etu vähän huoli ja kun perikin sitten kinoi. Sitten tulee vastapalloa sen tehnyt. Sehän tapahtuu. Siinä kun yhdessä vaiheessa olen katsonut, niin kokkila on ollut varmaan ollut se minuutti, kaksi. Jävi se niinku kymmenessä sekunnissa. Helppoja siirtoja siinä jonossa. Niin, ja se on vähän kertymää. Ainoa mun taso on pelaa tässä alakunnassa muka. Sehän voitti jo sen rakkimista. Voittu? Vittu, sekin on kerittynyt. Eihän mulla mitään jakoa tässä. Kahdeksan vuotiaan ei kiinni. Ei tule nämä pisteet.